löydämme varmasti asiakkaan käyttötarkoitukseen oikean laitteen. Meiltä löytyy todella kattava valikoima erilaisia koneita ja laitteita. Esimerkiksi kelkkaharrastaja löytää meiltä kaikki tarvittavat varusteet lajin pariin. Isompia tuotemerkkejä meillä on PRP, moottorikelkat, mönkijät ja siihen kuuluvat lisävarusteet. Meiltä löytyy esimerkiksi puskulevyt, reet, perävaunut, varaosat, öljyt. Sitten metsäpuolella meillä löytyy myös Steedin moottorisahoja, raivaussahoja ja sinne kattavia sitten lisävarusteita, teräketjuja, laippoja. Tämä meidän merkkihuolto näkyy asiakkaille siten, että huollot tehdään huolto-ohjelman mukaisesti, teemme mahdolliset kampanjat, takuukäsittelyt samalla kertaa. Meillä on tosi laaja skaala, meillä huolletaan moottorikelkat, mönkijät, vesijätit, puutarhakoneet. Meillä on pitkä kokemus alalta, meillä on hyvät diagnostiikkajärjestelmät eri laitteissa. Asiakkailta saamme hyvää palautetta siitä, että huollot on tehty aikataulussa ja laadukkaasti. Olemme saaneet paljon positiivista palautetta laajentuneesta lisätilasta sekä hyvästä asiakaspalvelusta. Tervetuloa koneostoksille Iisalmen rautaosalle.